Moikka vaan kaikille, tervetuloa uuden videon pariin. Tänään mä ajattelin vähän kertoa kuinka mä oon ja tälleen. Mä oon siis aloittanut tubettamisen uudestaan. Mun edellinen kähteä bännättiin, joka on vähän harmillista, mutta sellaista sattuu, kun aloittaa YouTubettamisen. Et siinä on aina se riski. Mä siis viimeksi tein tosi videoita ja sit se bännättiin. Eli siis mä oon Verona ja joo. Mä voin kutsua vaikka Vepaksi tai joskus. Ja mä pahoittelen tähän alkuun, että mulla on vähän käheä ääni ja tuo saattaa kuulla jotain melua, mutta mä en oo kyllä ihan varma. Ja joo, mä ajattelin tulla tänne uudestaan, koska tää on mun unelma, haave, harrastus, ammatti. Niin mä ajattelin aloittaa tän. Et ei se muulla kuin tekemällä onnistu sitten ehkä. Että muistakaa tykkää tästä videosta, jos te tykkäätte oikeesti tästä videosta. Ja se tukisit mua tosi paljon, jos tilaisit mun kanavan kanssa tuosta alla, koska mä haluaisin seuraajia. Mun edellisellä kaudella oli jo yli 100 seuraajaa. Se oli silleen aluksi hyvä tavoite, mutta sitten se bännättiin jonkun sen takia. Niin mä haluaisin saada ne seuraajat takas, niin se olisi yksi niistä, ketä tukis mua siihen. Ja sellaista. Niin mä ajattelin, että olisi kiva tehdä lisää videoita. Mä ajattelin huomenna tehdä My Dayn ja Get Ready With Mein aamulla. Ja joo. Mä siis en toivo vihakommentteja. Ne on tosi ilkeitä. Niistä ei tuu kyllä hyvä fiilis. Mut mä oon ihan varma, että mä tuun ottaa niitäkin vastaan, koska mä tiedän, että siellä on jotain, ketkä vihaa mua. Ja jos sä saatat tuntea mut, jos sä oot samassa koulussa tai mun luokalla, mut joo. Semmoista. Sitten kun otatte tän, voitte kommentoida videoideoita tonne alle. Se oli Vepsukka täällä. Moikka!